Tervehdys kaikille. Kuten jo avausjaksossa sanoin, niin ensimmäisellä kerralla analysoidaan pikkasen meidän kesäharjoittelu, joka on jo edes mennyt sekä Matin että Ritun kohdalla. Ja tänään keskityy enemmän Riitta-Liisan harjoitteluun ja siitä, miten kesä on mennyt. Meillä aina, kun kausisuunnitelmaa tehdään, niin ensiksi analysoidaan edellisen vuosien kausi, niin kuin tietysti varmasti moni muukin. Ja viime vuonna, joka oli henkisesti välivuosi, koska arvokisoja ei ollut, treenattiin kyllä todella paljon. Me oltiin Reijolle määritelty 4 tärkeää kilpailua. Niistä esi MM-kisat Lahdessa onnistui erittäin hyvin. Sitten 3 muuta kilpailua. Riitta-Liisa oli maailmankapissa noin sijoilla 12, 15 sekuntia 6. sijasta. Ja oltiin kyllä kauteen tyytyväisiä, mutta että, koska halutaan olla parempia MM-kisavuonna ja olympiavuonna, niin yritettiin miettiä, että mitkä asiat pitää pystyä tekemään paremmin. Ja semmoinen kyky kestää maitohappoja yhteislähtökilpailussa, kun joku tekee irtiottoja tai varsinkin alussa joutuu hiihtämään erittäin kovaa. Niin tämä on yksi semmoinen asia, mihin ehdottomasti me haluttiin, että meidän pitää löytää joku harjoitusmuoto, jota toistamalla pystytään saavuttamaan tätä. Ja määräintervalliharjoittelu, jota Ritu ei ole käytännössä koskaan tehnyt muuta kuin leireillä silloin tällöin, niin otettiin todella vahvasti ohjelmaa heti toukokuun alusta lähtien. Ja ajatuksena oli, että kun 6-10 kuukautta systemaattisesti tehdään erityyppisiä määräintervalliharjoituksia, niin saadaan sitä helppoutta, vauhtireserviä, kykyä hiihtää helposti kovaa ja kenties tehdä niitä omia ratkaisuja myöskin kilpailuaikana. Ja tietysti se, että kun lisätään tämmöistä määräintervallityyppistä harjoittelua, jossa maitohappoja muodostuu kehoa paljon, niin mun analyysin mukaan oli myöskin tärkeä sitten nostaa määrää aika paljonkin sen takia, että näiden kovien harjoitusten prosentuaalinen osuus ei nouse liian suureksi. Ja sitä kautta oli helppo lisätä peruskestävyysharjoittelua, josta Ritu itse asiassa rakastaa tulee paljon ja se on hänelle helppoa harjoittelua. Ja me ollaan voimakkaasti lisätty harjoittelumäärää, vaikka se ei ole missään vaiheessa tuntunut Riitta-Liisasta siltä, että oltaisiin harjoiteltu edes kovinkaan paljon. Ja se, että kaikki meidän omat kovemmat harjoitukset ja semmoiset suorituskykyisyyttä mittaavat harjoitukset ja myöskin leirit maajoukkueen kanssa on osoittanut sen, että ollaan selkeästi menty eteenpäin niillä osa-alueilla, joita ollaan haluttu kehittää. Ja se, että kun mun harjoittelussa ja ajattelussa aina, mä en mieti koko vuoden harjoittelua, että meidän pitää harjoitella 900 tuntia, vaikka tällä hetkellä näyttää siltä, että voisi tulla reilusti yli 800 tuntia, niin mun harjoituskausi on toukokuun alusta joulukuun puoleen väliin ja sen jälkeen kilpailukaudella tehdään vaan niitä asioita, mitkä auttaa meitä menestymään Lahdessa ja sen takia sillä ei ole niin suurta merkitystä, miten se harjoitusmäärä loppujen lopuksi tulee. Mutta toukokuun alusta syyskuun loppuun mennessä tässä vaiheessa on 20,7 tuntia jokaiselle viikolle, joka tarkoittaa sitä, että ollaan kyllä harjoiteltu melko paljon ja silti virkeältä näyttää vielä kuva ja siinä edessä. Moro moro!